rauha vaan, rauha! Adam, sä oot hyökkäjä, Adam! Hyvä heitä! Just näin! Kunno, Eino! Ylöspäin.
Emre. Hyvä sun Adam! Ei, mistä päin?
No vielä erään. Piku alaspäin, alaspäin, se vastustaa pallo. Elis alaspäin myös, Emre, Emre. Thank you.
Ono tuli. Ono tuli. Hyvä. Pane sit Ilmari ylös maa. Laidasta, laidasta. Paavo, varo. Sut takana, just. Ilmeri, Adam, pysy lähellä, pysy lähellä. Tuosta. Hyvä, just näin. Tuosta. Eino. Onks Eino? Eino, just näin, just. Hyvä, sinne. Ääntä, pysy. Eino. Line up!